Siinä se nyt on. Emolevyssä tosiaan oli muutama pinni mennyt poikki. Tai itse asiassa ei ollut poikki, mutta lähes poikki. Mutta mä sain, kuin sainkin, ne vielä tavallaan kierrettyä kireeksi. Ei siellä mitään ruuvausta ole, mutta siis joka tapauksessa mä sain sen sillä tavalla, että emolevy tunnistaa ton i3 ja niin päin pois. Laite käynnistyy jopa. Tuossa nyt on virtalähde, se on sökö, se sirisee, mutta se toimii vielä. Ja testikäytössä ihan jees. Kohta päivitetään BIOS, tehdään vähän enemmän kokeita siihen, että miten emolevy jaksaa toimia. Ja sitten tehdään tietenkin kaikki CPU-testit ja tommoset noin, jotta se toimii. Mutta hei, nyt se toimii. Ja täällä on hienot valot tuolla menee. Itse asiassa niitähän ei näe, jos ei tätä sammuta ensiksi. Mistä me sammutetaan tää? Valo. Kato. RGB. No ei. Siellä on punaiset valot. Saakohan noita jostain vaihdettua, mutta no en siis oikeasti välitä noista kyllä, mutta ihan sama. Mutta siis, joo. Nyt on. Nyt on. Tämän kanssa tuli taisteltua. Tässä on mun setuppi nyt, minkälaisessa ympäristössä mä olen työskennellyt. Mulla on työvalokin siinä hienosti. Mä en tehnyt tästä, mä olisin voinut tietenkin tehdä tästä videon. Tässä tapahtui meidän aika hauskojakin juttuja. Mä vein tämän koneen jo kerran parvekkeelle, koska mulle sanottiin, että tämä ei välttämättä toimi ja kannattaa olla varovainen sen kanssa. No, mä en osaa tehdä virtalähteeseen omaa käynnistyspainiketta, siis suoraan, että mä voin vaan testata niitä. Niin mun piti laittaa se kiinni sitten kuitenkin tähän koko yksikköön, jotta mä pääsen testaamaan sitä. Ja sitten mä kuljetin tämän parvekkeelle. Etsin ensiksi jatkojohdon, joka sopii ulkotiloihin. Ja sitten kun mä löysin sen lopulta, niin mä roudasin tämän tosiaan sinne parvekkeelle ja käynnistin. Ja kyllähän se sitten nätisti käynnistyi ja tuuletinkin pyörii siellä. Mutta siellä ulkona mä en sitten kuullut sitä pientä sirinää, kun mä oon tässä lähellä ollut, niin mä oon kuullut sen. Mutta se menee nyt postiin. Tämä koko laite menee alkukäynnistykseen BIOSiin, niin se, tää on niinku nyt on voittajafiilis. Mä pystyn oikeastaan nyt tehdä sen, mitä mä ajattelin, mutta sitten taas toisaalta mä aloin kelailemaan sitäkin mahdollisuutta, että mä voisin mainita tällä. Mä voisin mainita tällä. En mä tiedä, miten tehokas se olisi, mutta mä voisin. Täällä on peräti 3 kappaletta PCIe koko pitkää. Liitän tää, että mä saisin tähän korttejakin ihan mukavasti. Tosin siellä taitaa nopeus tippua sitten johonkin X8 16, mutta en mä tiedä, onko sillä väliä. Mainaus ei ole sinänsä mulle hirveän tuttua. Mä oon kokeillut sitä, mutta en tosiaankaan oikeastaan ymmärrä vielä siitä tekniikasta mitään. Mä en ole se niin paljon kiinnostanut. Mutta tällä räkillä tässä, niin mä voisin ehkä sitä vähän kokeilla. En tietenkään nyt tällä, tää nyt on tossa, kun mä halusin nyt semmosen näytönohjaimen tähän kiinni, joka ei tarvi omaa virtaa, niin tai siis liitäntää näistä poverista, koska mä en nyt halua tätä poveria mitenkään yltiömäisesti rasittaa, kun se on hajoamassa, mutta nyt kuitenkin testasin sillä vielä tänne, että tää postaa ja aivan mahtavaa. Nyt on siis hieno fiilis. Jos ette usko, niin pistetäänpä tämä kone päälle, niin näette sen. Se menee sinne, mihin sen pitää mennä. Kone on nyt tulilla. En tiedä muuten, kuuletteko ton sirinän. Mut niin kuin näkyy, niin sinne se menee. Näin. CPU tunnistuu aivan oikein, missä se on tossa. Aivan oikein tunnistuu. Aivan mahtavaa. Yes. Ja mä en nyt sitä pidä mitenkään yltiömäisesti päällä just tuon virtalähteen vuoksi. Mä vaihdan sen tähän näin ja rupeen tekemään sit niitä BIOS-päivityksiä ja sen sellaisia, koska niitä tuolla varmaan on odottamassa. Iso pino. Mutta joo.
Tässä on vaikka mitä tässä emolevyssä. Tähän saa NVM:nkin kiinni, mikä on hieno juttu. Tänne saa, täällä on 100 portteja, tässä kai oli yhteensä 8, 90. Ja sitten siellä on joku kummanen portti, mitä mä en oikein ymmärtänyt, mutta siellä on joku semmonen pieni 100. Ja tämähän on siis vanha emolevy. Mutta siis toisaalta tämä on kuitenkin paras niin sanottu toisen koneen emolevy, mitä mulla on ikinä ollut. Niin kyllä mä tätä halusin hyödyntää. Tähän voisi laittaa tietenkin sellikoneen, voisi rakentaa tästäkin, miksi, en tiedä. Mutta siis nyt on kyllä siis kaikki mahdollista. Ja tässä oli joo, kun mä rakensin tätä näin, niin tässä emolevyssä ei ollut sitä backplatea, eli takalevyä. Ja sitten tästä oli myös irti toi prosessorin lukitusmekanismi. Ja mun piti sitten rupea etsimään sitä backplatea. Ja onneksi mä sen löysin. Mä löysin sen tästä koneesta, mitä mä silloin ihmettelin yhdellä videolla, että löytyi tämmönen kaapista. Niin siellä nyt sattuu olemaan sama soketti kuin tässä. Ja sitten myöskin se backplate niin sopii ihan täydellisesti tähän näin. Niin mä sain sen i3 kiinni tonne. Ja itse asiassa tässä koneessa tuossa, niin oli i5. i5, mutta tää on vanhempaa, ilmeisesti tää on vanhempaa. Mutta joka tapauksessa tässä olisi i5kin sitten, että jos mä haluan enemmän tehoa, niin sitä kai olisi tässä. Ja jos nämä on nyt samoja, ei nämä kyllä ole, tämä on vanhempi. Niin, mullahan olisi se i7kin tuolla hattuhyllyllä. Ja mä saisin i7 tämmöiseen niin kuin parempaan emolevyyn, mutta se on niin vanha, ei nämä millään tavalla voi sopia yhteen. Ainakaan siten, että kaikki ominaisuudet saisi käyttöä. Mutta mä veikkaan, että tuolla i3, mikä täällä nyt on, niin siinä saattaisi jopa nämä ominaisuudet olla. Mutta en varmaksi voi sanoa, koska tähän aikaan, kun tämä tuli, tämä tuli joskus 2015, niin mä en halunnut tutustua hirveämmin Inteliin. Mä olin silloin AMD-leirissä ollut monta vuotta. Niin oikeastaan niin kuin AMD:n prosessorit on mulla enemmän hanskassa. Siihen aikaan oli, nythän niitä Ryzeneita ja Threadrippereita on niin monia kanssa, ettei niiden mukana meinaa pysyä, mutta yhtä lailla se on nyt niin kuin Intelillä, että kun on näitä monen sukupolven i-malleja, niin enhän mä voi kaikkees niissä pysyä millään perässä, ellei mä mitään muuta tekisi kuin lukisi CPUsta. Mutta joo, ei se haittaa. Kyllä tässä nyt opiskellaan tätä sitten. Koska täällä on niin paljon mahdollisuuksia, niin ei tää kyllä varmaan pelkästään tuohon palomuuriin mene. Et palomuurilla nyt saa jatkaa se, mikä siellä jatkaa. Tiedän, vaikka mä vaihtaisin tämän sinne. Tää on varmaan vähän vähemmän tehoa syövä, kun se on i5. Mä en tiedä. Mä en oikeasti tiedä sitä. Mä en tiedä, minkälaiset niiden TPM, mutta sun muut on. TPM, onko se TPM? PT, mikä se on? No se virta, yleinen, se, no niin. Niin, joka tapauksessa tämä toimii. Mä sain ne pinnit korjatuksi. Ja se oli niin jännä, kun mä en tiedä, kun mä sanoin tuossa aikaisemmin, että se oli katkeamassa. Se ei välttämättä ollut katkeamassa. Mulla oli semmoinen viritelmä tässä, että mulla oli puhelin tässä. Se oli Zoomilla. Ja sitten mä tökin sitä vääntynyttä, hyvin pientä, ohutta pinniä siellä. Ja katsoin koko ajan siitä niin kamerasta, että mä näen, mitä mä oon tekemässä. Ja se toimi niin ja näin. Mutta ikään kuin se olisi pyörinyt se pinni siellä. Niin sitten mä ruvin ruuvarilla hieman vaan ohjasin sitä tavallaan kääntymään oikeaan suuntaan, niin se tuntui siltä, että se olisi pyörähtänyt tavallaan omalle paikalleen. Ei se niin varmaan toimi siellä, eikä toimikaan, mutta
sillä tavalla se vaikutti siinä. Se oli kuitenkin tuommoinen tavallinen ruuvari. Onkohan se mulla tässä jossain? Ei sitä nyt näy. Täällä. Se oli itse asiassa tästä pienempi malli, mutta kuitenkin tämmöinen ruuvari. Se ikään kuin, kun se olisi kääntynyt, mutta ei se varmasti kääntynyt. Ei se varmasti kääntynyt. Mutta joo, se nyt toimii, tunnistuu kaikki ja ei siinä sen. Mä tiedän, että mä kuulostan aika hemmetin niin kuin idiootilta, kun mä nyt tässä näistä asioista puhun. Mutta ei tätä ihan joka kerta tapahdu. Että tää on itse asiassa ensimmäinen kerta ikinä, kun mä emolevystä korjaan vääntyneen pinnin. Siellä oli kaksi vääntynyttä pinniä. Se toinen meni oikeastaan heti. Siihen ei tarvitse niinku ihan vähän hipasta, niin mä sain sen heti oikeaan linjaan. Mutta tämä toinen, niin sitä piti niinku käännellä ja ikään kuin käännellä, mutta sitä totta kai väännettiin. Ja se sitten asettui kanssa ja näytti hienolta sitten se linjasto siinä. Siellä oli, tai ensiksi tämä oli jännä kans. Mä luulin, että sieltä jo luulla ei saa, mutta siis, no joo, se näytti siltä, että siellä vasemmassa yläkulmassa, ei anteeksi, anteeksi, oikeassa alakulmassa, se on vähän niin kuin, tämä nyt on vähän niin kuin väärinpäin, mutta oikeassa alakulmassa, niin siellä oli mukamas vääntynyt pinni. Mutta sitten kun mä zoomasin sillä mun puhelimella siihen, niin sieltä ei löytynyt yhtään mitään. Joka ikinen pinni oli nätisti rivissä. Se oli jännä, että se näytti siltä, kun sitä katsoi silmällä. Mutta sitten kun siihen meni zoomaan ja katsoi tarkemmin, niin eipä ollutkaan sitten vääntynyt ollenkaan. Se jotenkin vaan valo siihen varmaan osutaan jotain, kun mä katsoin sitä. Ja mitä ei sitten taas toi kamera tunnistanut. Mutta joo, niin kuin näitte, niin se lähti, nyt lähti kone päälle ja näin poispäin. Tää tuuletin, niin se on kanssa tästä. Se on kanssa tästä vanerikoneesta. Ja se nyt on joku tommonen, mikä on Intelin toimittanut ilmeisesti ton i5 mukana. Niin, joo. Mutta se toimii tässä näin, niin toimiko olkoon siinä. Muistin kanssa oli alkuongelma. Mä laitoin sinne näitä A-datan hitaita muistoja. Nämä on DDR3, joo, tämä on DDR3 kone, mitä sitten. Mutta näitä mä laitoin siihen pari kappaletta. Mä laitoin niitä A1 ja B1. Ei puhutannut, ei antanut postia. Sitten mä tein yhdellä, laitoin vaan A1, ei postannut. Ja sitten mä laitoin sinne tämmöisen jonkun randomin 4-gigasen kamman. Niin sillä se postasi sitten. Et niinku, se on se tilanne, missä mä olen nyt sitten sen jälkeen. Yes. Kyllä, mutta siinä se nyt on. Ihan hauskaa oli pitkästä aikaa säätää tällaista. Ja niin kuin tapoihin kuuluu, niin suu on täysin kuiva, koska mä en ole kerennyt vielä edes avaamaan tätä tänään. Mä oon niin innoissani tuolla säätänyt näitten kanssa. Joo. Mutta joo, mitäs mä teen täällä koneella?